No niin, tarkoitus olisi vähän esitellä näitä vehkehiä kuin laitteita, kun en ole nähnyt tämmöistä videota YouTubessa. Eli kysymyksessä on tämmönen Growatilta tullut uusi pörssisähkö ohjattu tekoälyllä vielä ryyditetty, että sellainen järjestelmä, joka ohjaa sitä aurinkopaneelilta tulevaa virtaa sitten sähköä sitten lataamaan akustoa ja sitten tavallaan kulutukseen menevää sähköä, että tavallaan saadaan siitä kaikki hyöty siitä omasta aurinkoenergiasta. Ja tuossa on Growatin ohjesivustolta yksi kuva ja tässä on sitten vielä mitä laitteita siihen kuuluu tai mahdollista sitten laittaa. Ja tämä on tosiaan Growatin omilta sivulta, että siihen kun laittaa akuhun Smart Scheduling Mode, niin semmosella löytyy ohjeita ja tuo järjestelmä ei maksa tämmöisille niin kuin asiakkaille, eli meikäläisellekään niin kuin yhtään mitään, että riittää kun ottaa sinne asiakaspalveluun yhteyttä netin kautta ja antaa inverterin koodin ja sitten mullakin on tämä SignLAN-boksi, niin sen osoitteen, niin ne pystyvät sitten sen kautta sitten ohjelmoimaan sen näkyviin, ellei se sitten jo näy tai käyttöön ottamaan. Eli se niin kuin tietokoneversiolla sitä pystyy sitten ohjailemaan, kuinka se sitten toimii. Ja tuo niin kuin näyttää, että se nyt niin kuin lataa itteensä ja aurinko tosiaan paistaa hienosti. Kyllä. Eli tämmöisestä laitteesta on tosiaan kysymys. Ja tarkoitus on sitten laajentaa tätä sitten joskus tommosella mikä boksi tämä nyt oli, tämmönen niin kuin varaboksi, eli tavallaan tämä kytkee sen akustosta virtaa, että jos niin kuin sähkön tulo katkeaa ja sen pystyy sitten niin kuin, että se ohjaa sitten, oliko siinä 0,5 sekuntia kestää, kun se vaihtaa akustolta ja syöttää sitten sinne tarvittavaan, eli kulutukseen. Kyllä. Ja mä voin tästä nyt hetkeksi pausettaa ja voisin käydä tuolla pannuhuoneessa, koska siellä on sitten taas, joka ohjaa varaajaan, niin siellä on tämmönen oma boksinsa. No joo, eli täällä pannarissa sitten on tommonen GrowBoost -ohjaaja, joka on niinku Growatilta oma laitteensa, ja se pystyy ohjaamaan sitten tavallaan vastuksia tai muuta. Eli siellä on kolme eri lähtöä, plus sitten vielä on mahdollista saada sinne vielä 2 lisääkin, mutta kokonaisteho ei saa ylittää 10 800 wattia, eli 10,8 kilowattia. Ja nämä saa olla kans sitten pörssisähköohjattuna. On mulla tuo ilmavesilämpöpumppu ja sitten on muutamia juttuja, mitkä on sitten sellyllä ohjattuja pörssisähköjuttuja, niin ne on sitten niin kuin omansa, mutta
Täällä on sitten niin kuin ylempänä on selly ohjattu ja alempana on sitten toi Grow Boostin ohjattu, koska huomasin, että jos se syötti vain tuohon keskelle, niin se ei lämmittänyt koko varaajaa sitten lämpötilaa kovin korkeaksi. Että nyt kun se on tuolla alhaalla, niin se lämmittää koko 1000 litraa. Ja lopuksi voi laittaa vähän tuolta ulkorakennuksen katolta, niin siellä on 22 muistaakseni Longin paneelia.